Kun monet muut maahanmuuttajat, jotka asuvat Suomessa, minulla on myös haasteita löytää työpaikkaa Suomessa. Ja vaikka mä puhun suomea, vaikka minulla on hyviä työkokemuksia, se on silti haastavaa. Ja se on se syy, miksi mä halusin kokeilla tätä Womento-mentorointia ja miksi olen mukana. Mä olen oppinut esimerkiksi työelämästä ja ympäristöstä Suomessa. Olen oppinut myös minun oikeuksia työntekijänä Suomessa. Olemme harjoittaneet työhaastattelua ja ansioluettelua. Ja tällä hetkellä ainakin mä tiedän ja ymmärrän, mitä tapahtuu Suomessa työhaastattelussa, mitä arvostetaan ja miten kannattaa toimia. Esimerkiksi olen oppinut itseluottamus puhua suomea. Myös vähän sain siitä tämmöistä uskoa, että kyllä mä voin ja kyllä mä en ole mitenkään huonompi kenestäkin toisesta, että kaikki mahdollisuukset on myös minulla. Ja että sain sieltä mentorointiohjelmasta ja myös oman mentorilta paljon. Että hän oli tosi motivoiva. Ja ehkä myös, että on totta kai päässyt myös syventämään sitä omaakin itsetuntemusta tämän kautta ja oppimaan itsestään. Ja ehkä myös semmoisesta hiljaisesta tiedosta, jota itsellä on, jota ei ole aiemmin tunnistanutkaan. Että okei, että tämmöisiä asioitahan oikeasti näihin erilaisiin työelämäilmiöihin linkittyy. Ja niin kuin tämmöistä sosiaalista pääomaa. Että kun on asunut ikänsä Suomessa, käynyt koulunsa täällä, ehtinyt olla työelämässä jo jonkun verran, tuntee tosi paljon ihmisiä. Niiden kautta sitten on kuullut tosi monista erilaisista työpaikoista. Reetan kautta on myös saanut paljon positiivisuutta omaan elämään, kun on huomannut miten positiivisesti ja optimistisesti hän itse suhtautuu asioihin. Että siinä mielessä, kun pääs tutustumaan uuteen henkilöön, olen myös itse kehittynyt hänen ansiosta. Ihanasti sanottuja, kuin myös ehdottomasti ja jotenkin just se, että saanut tosi paljon erilaisia näkökulmia. Womento-toiminnassa tuetaan koulutettuja maahanmuuttajia naisten työllistymistä ja heidän osallisuutta suomalaisessa yhteiskunnassa. Saimme myös tuen, ei vain niin kuin työhakemukseen, mutta vähän niin kuin itsellesi, että mä tiedän, että mä osaan ja jossain vaiheessa tapahtuu se, että mä saan sitä työpaikkaa, joka mä etsin ja uskon, että Womento-mentorointi auttoi löytämään mun sen oman paikan ja koko mun elämää jotenkin. Nyt tunnen enempää, että mä oon kotona.